Terve kaikille. Säästää nyt sitten, kun ajellaan tätä Cruiseria. Ei tässä ajolle ole juuri mitään erua. Ennen muutostöitä tehty. Ajoasento on vähän pystympi ja nousee edelleen, kun saan tämän stongan muutettua. Ihan ajettavaa on. Ja en osaa kunnolla ajaa ilman käsiä, vaan tämä pyörä nyt jotenkin menee tällaakin. Että hittaisa vauhissa ohjaus yrittää haukata enemmän kuin mitä haluaa kääntää, mutta sitä ei juuri huomaa. Pysäytetään tuohon, niin katsellaan vähän lähemmin. Tosiaan siinä on nyt ketju paikallaan. Siinä ei ole muuta huomioita, vaan näitä avovaihteisen rattaita, kun käyttää ilmanvaihtajia, niin ketju pitäisi mennä tällä lailla suunnilleen suoraan. Muuten se ei pysy rattailla, kun rattaiden reunat on muotoiltu helppoa vaihtamista ajatellen ja pienekin vinoveto saa ne pyrkimään seuraavalle rattaalle. Stonga on vielä tuo alkuperäinen. Vaikka stemmiä on nostettu noin ylös, niin ajoasento on vielä pikkusen etukeno. Se tulee vielä muuttumaan ja runko on jotenkin alastoman näköinen. Mä koitan kehitellä siihen jonkunlaista somistetta. Eipä siinä, jatketaan ajelua ja katsotaan keksinkö mittaan vai pistänkö pelkkää musiikkiin. Muutaman kerran kun pysähtyy, niin tämä seisontaa tuolle laittaminen onnistuu kyllä helposti. Näin. Vaikka pyörä akselin välissä 15 senttiä jatkuu, niin vielä tällä U-käännös onnistuu kävijän liikenteen väylällä. Ilman, että jalakoja ottaa polokimilta. Ja tämähän mun piti vielä pyörän välityksistä sanoa. Näin kun rakennetaan tämmönen kiintiävälitteinen, yksivaihteinen pyörä, niin mun mielestä on tärkeää, että välitys on niin kevyt, että sillä kohtuulliset mäet pääsee ylös, ei niinkään huippunopeus. Tässä on tämmönen alikulun ylämäki ja pian kameraa toisessa kädessä ja yhdellä käällä polokien talvikelissä onnistuu ylös ajaminen, niin mun mielestä tää on varsin onnistunut.